No niin Lotta, kerropas missä me ollaan. Me ollaan Queenstownin satamassa. Kello on kohta 8:30. Tämä oli meidän viimeinen päivä meidän ensimmäisessä opinnäytetyöfirmassa, eli se on nyt toistaiseksi paketissa tähän asti, että 2 firmaa pitäisi saada lisää. Ja sieltä olisi muutama haastattelu sitten vielä näiden 22 haastattelun lisäksi, joka on tehty. Täällä on ihan kiva ilma, vähän tämmönen kirpsakka, mutta että kuten näkyy, niin maisemat on silti aika kohdillaan. Ja loppuviikko pitäisi sitten varmaan sataa aika mukavasti, että saadaan talvista mukavaa märkää keliä. Eipä tässä hyvillä fiiliksillä ja jatketaan harjoituksia. Tervehdystä! Niin kuin Lotta tuossa sanoikin jo aikaisemmin, niin me ollaan saatu nyt meidän eka setti purkkiin, tai ollaan saamassa, tehdään vikat kommentit, otetaan täältä vielä meidän toiselta toimistolta, eli täältä Shotover Canyonista. Ja kuten kuvasta näkyy, niin maisemat on ihan suht kohdillaan. Me tossa lauantaina laskettiin koskee tuolta, en tiedä välittyy kuvasta, tuolta tultiin sitten tänne pienen koskessa kastautumisen jälkeen, oli aika virkistävää. Niin, innolla odotetaan. Meillä on tässä parissa paikassa vähän matoa koukussa, toivottavasti tärppää. Kauheasti haluttaisiin lähteä tekemään zip-trekkiä tonne metsien puiden yläpuolelle komeisiin maisemiin ja mahdollisesti sitten vähän kiipeilyä, koska niin tosiaan täällä on nämä fasiliteetit ihan kohdillaan. Mutta me varmaan tästä otetaan kuppikuumaa ja mennään istahtamaan hetkeksi tuohon kahvilaan ja varotaan noita lauttailijoita tulevaksi saapuvaksi päämajaan. Että näillä eväillä eteenpäin.